tehdään tämmönen first person view videoaiheesta vahvistimen korjaus. Mulla on tässä tämmönen vanha 80-luvun alkupuolen Pioneeri vahvistin, mikä on pyörinyt täällä mulla labran nurkissa varmaan yli 10 vuotta. Nyt tässä kun labraa siivoilin kesällä, niin sitten löysin ja ajattelin, että tämän voisi oikeastaan kunnostaa ja laittaa tähän labran tietokoneen perään sitten. Sitten niin saa siitä paljon paremmat kuin jotkut tietokoneen peruskajarit. Tässä oli oikean kanavan pääteaste oikarissa tältä puolelta ja se poltti sulaketta. Vasen kanava oli sinänsä vielä hengissä, mutta siinäkin piasvirat oli korkeahkot. Joten vaihoin sitten kaikki 4 päätetransistoria sinne. Tässä on 2 transistoria per kanava, eli P-luokan vahvistin. Toinen transistori positiiviselle ja toinen negatiiviselle puolijaksoille. No nyt kun tämmöstä lähtee sitten herättelemään, mikä on ollut oikarissa, niin tietysti kannattaa hieman varovaisuutta noudattaa, varsinkin jos siinä nyt on ollut joku tällainen keisi takana, että siellä on ollut driverin puolella jotain häikkää ja se on polttanut ne pääteasteet, ettei se polta niitä nyt sitten heti uudelleen. Tässä kun on tämmönen perinteinen lineaarinen poveri, niin mä pystyn ajamaan tähän alijännitettä sisälle ensin ja lähteä sillä tavalla sitä nostamaan. Voi mitata samalla virtaa, jolloin näkee sitten, että mitä siinä oikeasti tapahtuu. Eli mä oon kytkenyt sen tonne labrapoverin perään. Käynnistellään se täältä. Ja tässä on tämmönen AC-labrapoveri, millä pystyy tekemään vaikka verkkojännitettä sitten. Elikkä 50 hertsiä ja vaikka 100 voltilla lähdetään liikenteeseen virta päälle. Ja mitataan sieltä sitten watteja, no 2 wattia ei ainakaan oikaria ole. Elikkä se nostellaan sieltä sitten sähköjä ylemmäksi. Ei tää pahalta näytä. Joo. Hyvin rauhallisen näköistä. Ei muuta kuin oikeat sähköt sisälle, 9,5 wattia. Joo, se on kyllä ihan terve lukema. Sitten voisi katsoa piakset seuraavana siitä, eli tuolta. Piassien mittapisteet löytyy tuolta pääteasteen viereltä. Tähän saa 2,6 millivolttia, se on hyvä. Valmistajan speksi oli, että se pitää olla yli 2 ja alle 100. 2,9. Joo. Kuulostaa hyvältä. Sitten katsotaan sellainen asia, että kaiutin lähtöihin ei tule DC. Koska jos siellä on, tää on DC-kytketty lähtö tässä, tämmönen pääteaste, niin jos siellä on pääteteessä jotain häikkää, niin se kyllä antaa sitten DC tähän kajarilinjaankin. Tänne aina kattuu paljon mitta. Niin 18 millivolt, 19, joo, ei se. Se ei tee mitään. No niin. Eli suht koht järjissään tuntuis olevan ainakin tähän asti. Sitten ei muuta kuin koittamaan niin sanotusti. Näs virta hetkeksi pois, mä kytken sinne signaalia. Sitten tuosta päälle vähän mittalaitteita. Sitten kytketään perään kuormaa.
tässä joutuu nyt kanavan kerrallaan tekemään, kun mulla on yksi näitä. Tässä on näppärä 8 ohmin ja 1000 wattin vastus. Tähän on, pystyy ajamaan. Voi ponnistamaan erilaisia vahvistimia. Saa olla tehokkaampikin vahvistin. Ei tarvii kaiuttimiin luukuttaa kauheita mölyjä. Noin. Putkitään sen yleismittari. Se alueelle. Tuosta näkee vähän jännitteitä, mitä sinne rupeaa tulemaan. Ja. Nyt kun tuo puuttaa tuo mun testeri, niin pääsee katsomaan sitten siitä vähän arvoja. Sitten meidän täytyy vielä kytkeä sinne probe tuosta. Eli mitataan tästä vastuksen rinnalta signaalia, mitä se nyt tulee. Ihan skoopin probea tässä nyt inputtina. 10x asennossa. Sinne tulee kuitenkin jonkun verran jännitettä. No niin. Nyt siellä olisi valmiina. Täällä on mulla valittunakin nyt sitten edellisten testien jälkeen niin 700 millivolttia, mikä vastaa täyttä linjatasoa. 1 kHz signaalia. Ja ykkösanalysaattoriin pitäisi nyt tulla sitten täältä kaiutinlinjasta. Käännetään volyymiä, niin tässä ruvetaan tulemaan signaali. Kyllä sinne löytyy kilohertsin signaali. Tässä näkee, kun mä käytän hyvin pientä volyymiä nyt ihan olemattomasti käännän tätä nupikkaa, niin tuolla näkyy säröprosentti. Eli se on aika korkea. Tää on tyypillistä P-luokan vahvistimelle, kun siellä on kaksi transistoria, niin siinä tulee se kytkentäsärö. Mutta sitten kun nostetaan tuosta volyymia, niin särönkin pitäisi pienentyä, kuten se sen tekeekin. Aina jonnekin 0,02 taitaa päästä jopa. Tuolla näkyy, miten se vetää virtaa. Siellä nousee wattit. Ja tuolla näkyy kajarilinjan jännite. Oikeastaan mä nostan tätä volyymia niin paljon, että se alkaa, tuolla rupeaa säröt lähtee nousee rajusti. Eli tossa loppuu paukut vahvistimesta. 14,2 volttia. 8 ohmia. No se on karkeasti varmaan parikymmentä wattia. Mut nyt tässä on vaan yksi kanava testissä, että se tietysti sitten kahdella kanavallahan sitten ei saa sitäkään. Mutta ei nyt tietysti oikeasti. Tää on kilohertsin sinia, mitä ajetaan, niin se kuormittaa kyllä aika rajusti. Että musiikilla sitten tietysti ei läheskään mene tommosia. Eikä tässä labrassa niin kovasti soiteta muutenkaan. Nyt katsotaan sitten oikea kanava vielä. Vielä samalla tavalla. Kohta on näköjään oikosulku siellä taas. Eikä näissä 8-luvun vehkeissä paljon tehdä suojauksia olla. Käräyttään saman tien uusi. Sitten tuolta. Sieltä löytyi signaali taas niin kuin pitääkin. Säröt vaikuttaa asialliselta. Tulee. Tuolla nousee särö. Joo, samaa 14 volttia. Kyllä. Tää ihan soipa peli kaiken kaikkiaan, ei siinä mitään. Testi pois. Ei siinä silloin muuta kuin kansi kiinni, omaiset on nähnyt. Mä sanotaan.